Hyvät ystävät, aloitetaan kaupunginvaltuuston kokous ja aloitetaan se seremonioilla. Muutama kukitus tähän alkuun. Eli vuosia ovat täyttäneet. Ensimmäiseksi Klemola Riitta. Kukkien myötä onnittelut ja kiitos. Kiitos kaikille. Ihan hieno tapa. Tämähän ei ole mikään perisen, että ei ole näiden minun vuosikymmeniä aikana toteutettu, mutta jos varaa on, niin toivottavasti on varaa, niin jatketaan. Ja sitten Paanasen Janikin on täyttänyt vuosia. Kiitoksia. Vuosia tuli täyteen. Ehkä huomaa siitä, että nykyään tulee Yreijän tilassa kokouksia kyllä niistä kenkiä vaihtaa. 70. Ja kuten mainoksissa sanotaan, ei tässä vielä kaikki. Meillä on vielä miehen ikään päästy valtuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja, jolla on tullut pyöreitä vuosia, ja tulemme 70 minuutin saarnan. Tiedättekö, mistä tietää, että ihminen on 70? Se ottaa dosetin ja katsoo kuinka monta pilleriä siellä on. Ja nämä valtuustovuodet, niin minä olen nauttinut sydämeni pohjasta. Minä olen oppinut tunteet, ihmisiä, mutta myös asioita, uusia asioita. Eli kiitokset teille. Ja sitten jatketaan kokousta sillä lailla, että otetaan läsnäolot. Olkaa hyvä ja painakaa näppylää. Näin. Läsnä 51 valtuutettua ja poissaolosta ovat ilmoittaneet ja varalle kutsuttu Ilari van der Steen, hänen varalleen Susanna Blomberg, Sami Ristiniemi, hänen varalleen Matti Koski, Pasi Hirvonen, hänen varalleen Sami Kirjavainen, Leena Kriinari, hänen varalleen Riikka Kinnunen, Michael Pounds, hänen varalleen Petri Pietiläinen ja Minna Suomi myöhästyy jonkun verran ja hänen varalleen Kari Niininen. Tällä joukolla aloitamme. Ja sitten mennään pykälään 1, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todettu. Pöytäkirjan tarkastajaksi vuorossa valtuutetut Olli Marttila, Joona Mielonen, sopiiko? Joona? Eli Olli ja Joona valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Ja kohta 3, käsittelyjärjestys hyväksytään listan mukaisena. Hyväksytty. Ja sitten seuraavana asiana Ruukinkadun ympäristökaava 0816 suluissa 0618 ja siellä on esitys, että kaupunginvaltuusto hyväksyy asemakaavan muutosehdotuksen koskien Kotkan kaupungin ensimmäinen kaupunginosan Kotkan saari, korttelin 129, tontti 8 ja osa tonteista 28, 29, korttelin 136, tontti 6 ja osa tontista 7 sekä katu- ja puistoaluetta.
Ruukinkadun ympäristö, kaava numero 0618, kaupunkirakennelautakunnan esittämällä tavalla sekä nähtävillä olleista kaavaehdotuksesta saatuihin lausuntoihin laaditut vastineet. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Anteeksi. On. Tiina Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Ja anteeksi, tässä sanon sen verran, että puhukaa mikkiin ja selkeästi puheenjohtajalla on kuulo heikentynyt. Olkaa hyvä. Kiitos. Arvoisat kuulijat, Ruukinkadun ympäristön kaava-alueesta osa on jo toteutunut. Kaavalla tavoitellaan muun muassa lähialueiden pysäköinnin helpottumista, lähi- ja paikallisliikenteen linja-autojen ja matkustajaliikenteen kehittämistä, infraan liittyviä muutostarpeita ja kaupunkiluonnon säilyttämistä. Pidän hyvänä linja-auto- ja matkustajaliikenteen aseman sijoittumista tälle alueelle lähelle Kantasatamaa, Xamkia ja kaupungin keskustaa. Kaava mahdollistaa linja-autoaseman alueelle lähtölaitureita, odotuskatoksia, polkupyöräpysäköintipaikkoja, kuljettajien taukotilat ja mahdollisia muita alueen käyttöön ja huoltoon liittyviä toimintoja. Tulolaiturit ja saattoliikenteen pysäköinti on tavoitteena sijoittaa rakennettavalle Keskuskadun jatkeelle, mitkä eivät sisälly tähän kaavaan. Jalankulku- ja pyöräilyliikenne Kirkkokadun päästä kohti linja-autoasemaa on saamassa myöskin jatkoa. Jo puretun vanhan poliisitalon tontille mahdollistetaan 3-kerroksisen yleisen pysäköintilaitoksen rakentaminen, ja sinne on tulossa ehkä sitten 400 pysäköintipaikkaa. Sen lisäksi 1 maanalainen kerros olisi mahdollista rakentaa. Ja sitten paikkoja olisinkin jo reilusti yli 500. Pysäköintilaitos helpottaa keskustan, Kantasataman ja viereisen teollisuuslaitoksen pysäköintiä. Tontin kaakkoisosan luonnontilainen alue jää puistoalueen osaksi, mikä toimii keskustan ja Kotkamilsin teollisuusalueen välisenä suojaviheralueena ja läheinen kallioalue metsämäntyineen pienenä virkistysalueena. Viime kesänä on tehty luontoselvitys tästä alueesta ja sen perusteella on tehty kaavaan tarvittavat suojelumerkinnät. Kaava-alue on melko pienellä alueella, mutta sen laatimisessa on pitänyt ottaa paljon erilaisia asioita huomioon, kuten Tukesin hyväksymät turvallistamistoimenpiteet ja se, että suunnittelualue sijaitsee muinaismuistolain rauhoittaman Ruotsinsalmen linnoituskaupungin alueella. Tosin sieltä ei ole löydetty sen aikaisia rakennelmia. Pilaantuneiden maa-ainesten puhdistustyötä on tehty ja osallisuussuunnitelma on ollut asianmukaisesti kommenttikierroksella. Kaupunkisuunnittelun kaavoituksen työ on jälleen laadukasta ja osallistavaa. On hienoa huomata, että lapsivaikutusten arviointi sisältyy kaavaan, kuten tänään käsittelyssä olevaan tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusohjelmaan on kaupunkisuunnitelman osalta kirjattu. Kiitos hyvästä työstä. Ja ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Ja sitten pykälä 5. Muutokset teknisten palveluiden talonrakentamisen investointiohjelmaan. Ja kaupunginhallituksen esitys kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaiset teknisten palveluiden talonrakentamisen investointiohjelmaan tehtävät muutokset. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupungin hallituksen esitys tulee päätökseksi. Sitten pykälä 6. Testausaseman toiminta 2024 ja
Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi testausaseman toiminnan vuonna 2024. Avaan asiasta keskustelun. Karina Jäntti, ole hyvä. Kuuluuko nyt? Joo. Eli kiitos puheenjohtaja. Aika löyhästi esitetty testausaseman toimintaa tässä mun mielestä. Tämä ei ole kuitenkaan mikään lakisääteinen kunnan palvelu, jonka vuoksi olisi tosi tärkeää tuoda esiin ne kaikki saadut hyödyt ja ne kustannukset, mitä tämä on aiheuttanut. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Johanna Hasu. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Testausasemasta muutama sana. Kaupunginvaltuusto ohjasi marraskuussa 2023 laatimaan testausasemalle läpinäkyvän ja kannustavan hinnoittelun, markkinoimaan sitä kouluille, urheiluseuroille ja liikuntaneuvonnan asiakkaille. Olen tutustunut testausaseman hinnoitteluun ja se tuntuu kohtuulliselta, eli hinta ei aiheuta kynnystä osallistua testauksiin. Mutta olisin mielelläni halunnut tutustua kävijämääriin, onko niihin tullut muutoksia uuden hinnoittelun, lisääntyneen markkinoinnin avulla, eli testausaseman käyttöasteeseen. Näin voisin arvioida, onko asetetut tavoitteet saavutettu, onko rakennettu selkeä strategia, kohderyhmät riittäviä ja oikeita, vai tarvitaanko vielä lisätä mukaan esimerkiksi yksityisiä terveysasemia asiakkaiksi tai muita. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Anne Heikkilä, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Edellisellä valtuustokaudella, kun testausasemasta päätettiin, niin toimin silloin hyvinvointilautakunnan puheenjohtajana ja muistan, että meille markkinointiin tätä testausasemaa myös sillä, että koska meidän alueella on paljon ikäihmisiä, niin tällä pystytään myös ikäihmisten toimintakykyä testaamaan. Valitettavasti ikäihmiset ei kauhean isona joukkona täällä testausaseman asiakkaina näy. Tätä samaa asiaa, niin kuin valtuutettu Hasu tuossa nosti, että olisi ollut tärkeää saada tietää vähän tunnuslukuja, niin olin yhteydessä terveysjohtaja Kati Homaseen ja häneltä tunnuslukuja sain. Eli edellisenä vuonna 2023 niin testausasemalla on tehty 373 testiä ja viime vuonna 2024 testejä on tehty 415. Testausaseman testauskoordinaattori tekee 80% työpäivää, joten ei valtavan niin kuin laajoja massoja varmaan yksinään pysty testaamaankaan, mutta semmoisia asioita nyt nostaisin. Tämä on vähän muodikasta nostaa 3 pointtia, niin jos nostaisin 3 pointtia. Eli ne ikäihmiset on tärkeä porukka tässä ja meidän pitäisi jollain tavalla saada myös ne ikäihmiset tähän tämän testauksen piiriin. Sitten markkinointi. Edes meidän valtuutetut ei tiedä, mistä löytyy tietoa testausasemasta ja miten sinne pääsee. Eli sitä tarvittaisiin markkinoida huomattavasti paremmin. Ja sitten se hyvinvointialueen kanssa tehtävä yhteistyö, joka on todella tärkeä ja sieltä varmaan potentiaalisia henkilöitä tähän toimintaan saataisiin. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Jouko Rauhala, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kaupunkiomisteinen ja kaupungin rahoittama moderni testausasema ei ole kovinkaan yleinen järjestely maassamme, ymmärtääkseni ennemminkin poikkeus. Terveellisen elämän, liikunnan ja tässä kohtaa erityisesti urheilun puolesta puhujana olen toki lähtökohtaisesti hyvilläni siitä, että tällainen palvelu meillä on, mutta toisaalta toiminnan tarkoituksenmukaisuuden arviointia ainakin minun osaltani vaikeuttaa se, että aseman perimmäinen tarkoitus, sille asetetut tavoitteet ja saavutetut tulokset, siis hyödyt, ovat jääneet hivenen hämäriksi. Ehkä tuo edellinenkin puheenvuoro hivenen siihen viittasi. Ja tätä asiaa minun mielestäni tulisi joka tapauksessa lähitulevaisuudessa pohtia ja myöskin terävöittää.
Tuon kaupunginvaltuuston antaman ohjauksen mukaisesti testausasemalta edellytettiin muun muassa läpinäkyvää ja kannustavaa hinnoittelua sekä testausaseman markkinointia kouluille, urheiluseuroille ja liikuntaneuvonnan asiakkaille. Ja erityisesti tässä valossa myös minä olisin odottanut hivenen yksityiskohtaisempaa raportointia. Pettynyt olen siihen, että ohjauksesta huolimatta raportissa on jouduttu toteamaan, että yhteistyö paikallisten oppilaitosten kanssa on kuluneen vuoden aikana ollut vähäistä. Ja toki yhteistyössä on aina vähintään 2 osapuolta, mutta muun muassa tästä syystä niin hivenen tarkempi raportointi tilastoineen ja numerotietoineen olisi ollut paikallaan. Kuvattua liikunnan testipakettia tai sen kehittämistä, liikkujan testipaketin kehittämistä mä pidän erinomaisena kehitystyönä tältä testausasemalta. Kiitos. Sitten Johan Bardi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat kuulijat, tämä tosiaan on jo viime valtuustokaudelta oleva hanke. Ja silloin olin tarkastuslautakunnassa ja silloin kiinnitettiin huomio siihen, että tietoisuutta pitäisi lisätä tämän aseman olemassaolosta ja niin muodon myöskin sillä saatavista hyödyistä itse kullekin. Eli pysyn yhdessä pointissa, myynti ja markkinointi, sitä kannustan. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Arttu-Petteri Klami, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Minulla olisi loistava idea, kuinka meidän tämän valtuuston tietoa ja ymmärrystä testausaseman toiminnasta voidaan parantaa. Lähdetään porukalla testattavaksi. Kiitos. Ja sitten Pirjo Tuijula, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Anne Heikkilä otti tärkeän asian esille. Hän toi esille nämä ikäihmisten tietoisuuden tai näihin testausaseman toimintoihin. Että itse toimin tässä ikäihmisten neuvostossa ja siellä ainakaan ei tiedetty tästä asemasta yhtään mitään. Että kyllä meillä on hirveän paljon näitä eläkeläisjärjestöjä, minne voisi tätä tietoa viedä. Eli just markkinointi, mitä tässä on monen muunkin suulla puhuttu. Että hyvä asia, mutta pitää viedä vaan ihmisten tietoa. Ja tästä oli hyvin puutteellinen nämä tiedot kanssa kävijämääristä ja ne tuli sitten yhden valtuutetun eli Anne Heikkilän suusta, että olisi toivonut, että olisi ollut tässä enemmän tietoa niistä. Mutta kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 6 päätökseksi. Ja sitten pykälä 7, toiminnallinen tasa-arvo ja yhdenvertaisuusohjelma. Ja päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy toiminnallinen tasa-arvo ja yhdenvertaisuusohjelman. Avaan asiasta keskustelun. Petri Pekkola, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, tämä on erinomaisen tärkeä ja oleellinen ohjelma. Meidän ryhmä siitä keskustelikin, että tehdäänkö siihen muutosesityksiä, mutta ei tehdä, vaan teemme valtuustotoivomuksen siihen. Kiinnittäisin huomiota, että esittelytekstin alussa sanotaan, että Kotkan kaupunki on allekirjoittanut tämän eurooppalaisen tasa-arvon peruskirjan jo vuonna 1919, ja se tosiaan velvoittaa edistämään naisten ja miesten välistä tasa-arvoa kaikissa toiminnoissaan. Esimerkiksi hyvinvointialue ei ole tätä allekirjoittanut, niidenkin soisi kyllä sen tekevän. Ja tämä on erittäin hyvä esittelyteksti, lukekaa se ajatuksella, esimerkiksi se turvallisen tilan periaatteet, suosittelen sitä iltalukemiseksi vaikka, painuu mieliin. Me esitämme tosiaan meidän ryhmän valtuustotoivomuksen, eli tähän pykälään esitämme toivomuksena, että kesällä 2025 aloittavalle uudelle valtuustolle toimitetaan tiedoksi tasa-arvon käsikirja. Sitten siinä on se nettilinkki ja järjestetään myös asiaan liittyvää koulutusta. Ajattelemme jo seuraavaa uutta valtuustoa. Kiitos. Kiitoksia. Toivomus liitetään pöytäkirjaan ja sitten Mikko Almgren, ole hyvä.
Asian tärkeyden vuoksi tulen tähän. Kiitos tosiaan arvoisa puheenjohtaja. Tämä ohjelma on ensimmäinen koko kaupunkiorganisaatio koskeva ohjelma, joka pyrkii muodostamaan kokonaiskuvan tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden kokonaisuudesta kuntalaisille tuotettavissa palveluissa ja edistämään teemoja suunnitelmallisesti. Itse olisin kaivannut tässä vielä monipuolisempaa käsittelyä sinänsä muuten perusteellisesti laaditussa ohjelmassa. Toin asian esiin myös viime viikon ryhmänjohtajien kokouksessa. Huomaamme, että kuvituksen puolesta ohjelmassa on nostettu esim. Pride-aate vahvasti esiin. Kotkassa on paljon muitakin vähemmistöryhmiä, joita olisi voinut nostaa paremmin esille, kuten eri kansallisuus- ja kieliryhmät sekä etniset vähemmistöt. Turvallisen tilan käsite ja toteutus on vielä monelta osaltaan epäselvä ja vaikea muutenkin toteuttaa tasapuolisesti väestömme osalta Kotkan kaupungin ohjeissa sekä konkreettisesti. Meidän päättäjien on pyrittävä osaltamme turvaamaan ihan jokaiselle toisin ajattelu ja sanan sekä mielipiteen ja uskomisen vapaus toista kunnioittaen. Näkemyseroja tulee sietää, se on aikuisuutta. Meille kaikille luovuttamattomat asiat, kuten ihmisoikeudet, yhdenvertaisuus ja tasa-arvo, nousevat itse asiassa kristillisestä ihmiskäsityksestä. Seksuaalinen tasavertaisuus SETA korostaa myös näitä ohjelmissaan, mutta tuntuu unohtavan samalla lapsiperheiden ja lasten syntyvyyden tärkeyden Suomessa. Ja on hyvä tiedostaa, että SETA on jo pitkään vaikuttanut ja vaikuttaa voimakkaasti tasa-arvo- yhdenvertaisuusasioihin sekä kuntien että valtakunnan tasolla. Sen aatemaailmassa puhutaan synnytteistä ja siitteistä eikä isästä ja äidistä, jolloin ollaan pahasti hakoteilla. Kotka tarvitsee kipeästi lapsia ja lapsiperheitä. Jokainen vanhempi ja isovanhempi muun muassa tässä salissa tiedä, miten suunnaton arvo lapsilla ja lapsenlapsillamme on. Lasten ja nuorten kasvurauhasta on syytä olla huolissaan. Tämä kasvurauha on turvattava myös tulevaisuudessa. Jo nyt ja tulevaisuudessa tapahtuvat yleistykset ja ilman todellista tieteellistä biologista pohjaa olevat lasten käännytyspyrkimykset monisukupuolisuuteen ovat vahingollisia. Esimerkiksi biologi Saara Larmala vahvistaa selkeän tieteellisesti perustellen sukupuolia olevan 2, myös kertoen, mitä intersukupuolisuus on. Identiteetti ja sen kokeminen onkin sitten aivan eri asia. Kannattaa googlata Saara Larmala. Kykenemmekö arvostamaan ja kunnioittamaan toisiamme eri mielipiteistä huolimatta? Woke ja cancel-kulttuuri ovat levinneet Amerikasta kulovalkean tavoin myös Suomeen. Emme tarvitse mielestäni näistä kumpaakaan. Ääripäät myös politiikassa polarisoituvat huolestuttavaa vauhtia. Meiltä kaikilta kyllä löytyy halutessamme kyky vihanpitoon ja väärin ymmärtämiseen. Yhdysvaltain entinen presidentti viisas Barack Obama on sanonut woke-kulttuurin olevan lähinnä hyvesignalointia, eli oman oikeudenmukaisuuden tai oikeamielisyyden pönkittämistä. Meitä kehotetaan kilpailemaan toinen toisemme kunnioittamisessa. Toivon, että voimme edetä reilusti rakkaudella ja rohkeudella kaikkien Kotkan asukkaiden parhaaksi erilaisista näkemyksistä ja mielipiteistä huolimatta. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro. Joona Mielonen, ole hyvä. Periaatteeksi on otettu, että kukaan kuntalainen ei saa joutua toista huonompaan asemaan sukupuolen, iän, alkuperän, kielen, uskonnon, vakaumuksen, mielipiteen, terveydentilan, vammaisuuden tai muun henkilöön liittyvän syyn perusteella. Ja nämä edellä mainitut asiat on minusta otettu hyvin tässä suunnitelmassa huomioon halkileikkaavasti, ja siihen ei moitteen sanaa. Mutta ehkä tulevaa päivitystä varten nostaisin enemmän huomioon myös näitä sosiaalisen tasa-arvon näkökulmia. Eli tällaisessa laajemmassa tasa-arvon näkökulmassa myös ihmisten sosiaalinen yhdenvertaisuus ja sosiaaliset oikeudet on osa tällaista laajaa tasa-arvokäsitystä. Eli että onko köyhän perheen lapsilla yhtäläiset mahdollisuudet Kotkassa ja miten kaupungin palvelut näyttäytyy pienituloisen arjessa parempituloisiin nähden ja toteutuuko niissä mahdollisuuksien tasa-arvo. Käytännön esimerkkinä, miten tämä esimerkiksi voisi vaikuttaa tällaisessa ohjelmassa, on sen, että jos me otettaisiin kulttuuripalveluissa tavoitteeksi vähävaraisten paremmat mahdollisuudet näihin palveluihin, niin se voisi ehkä johtaa meitä tekemään päätöksen, että me vaikka autettaisiin musiikkiopistoa, joka vuosittain myöntää vapaa-oppilaspaikkoja taloudellisesti heikoimmassa asemassa oleville perheille. Kotkasta on suurin osa näitä hakupäätöksiä, mutta Kotka ei kuitenkaan tällä hetkellä tue näitä vapaa-oppilaspaikkoja. Näin on oppinut tässä ihan parin päivän sisään.
Ja mä ymmärrän, että tulotason osalta yhdenvertaisuuteen on mahdoton päästä täysin, mutta uskon, että kaupungin tulisi pyrkiä tasoittamaan ihmisten lähtökohtiin ja pyrkii tarjoamaan yhdenvertaisemmin näitä mahdollisuuksia. Ja ymmärrän toisaalta myös senkin, että ohjelmatyöstä pitää tehdä tietynlaisia rajauksiakin. Mutta seuraava versio tai päivitykseen olisi mun mielestä syytä ottaa huomioon edellä mainittu asia. Toki me voidaan vaikuttaa myös tulevassa strategiatyössä tähän, jotta Kotkassa taloudellinen asema ei rajoittaisi kenenkään ihmisen mahdollisuuksia. Kiitoksia. Sitten Riikka Kinnunen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut ja muut kuulijat, olemme saaneet hyväksyttäväksi toiminnallisen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelman, missä avataan taustaa työskentelylle ja jokaisen toimialan tavoitteita ja toimintasuunnitelmia aiheesta. Kiitos valmistelun koordinoinnista Pikan Hannalle sekä tietysti myös aihetta toimialoilla pohtineille. Työ ei kuitenkaan ole valmis, vaan ennemminkin tämä on alku yhteisen aiheen työstämiselle. Yhdenvertaisuutta toimialoilla on selkeästi pohdittu ja osassa on otettu esiin myös monimuotoisuus, johon on sisällytetty myös sukupuolten välinen tasa-arvo. Lisää pohdintaa ja konkretiaa kaipaisin kuitenkin erityisesti tasa-arvoteemasta, koska edelleen on eroja sukupuolten ja eri vähemmistöryhmien hyvinvoinnissa ja mahdollisuuksissa. Esimerkkinä voin nostaa esiin vaikka nuorten miesten syrjäytymisen, josta puhutaan nykyään paljon. Ja muun muassa tämän teeman parissa toivoisin kasvatuksen ja koulutuksen toimialan pysähtyvän ja miettivän, mitä voitaisiin tehdä toisin. Haluaisin tällaisessa suunnitelmassa näkyvän esimerkiksi empatiataitojen vahvistamisen, myös esimerkiksi lukutaidon vahvistaminen, sukupuoleen perustumien ryhmäjakojen poistaminen, luopuminen sukupuolittuneista asenteista jatko-opiskeluihin ja erilaisista tytöille ja pojille ennakkoon asetetuista rooleista olisi tosi tärkeää. Ja vaikka nyt nostin esimerkiksi kasvatuksen ja koulutuksen toimialan, ei tämä huomio rajaudu meillä mitenkään yksittäiselle toimialalle. Harva mieltää itse syyllistyvänsä syrjintään, mutta silti UNICEFin mukaan kaikista suomalaisista 18% kokee joutuneensa jonkinlaisen syrjinnän kohteeksi. Syrjintä on harvoin tarkoituksellista, vaan usein se liittyy nimenomaan tiedon puutteeseen, normatiivisiin asenteisiin ja siihen, että henkilöstö ja muut toimijat eivät arkityössään tule huomanneeksi syrjiviä rakenteita ja käytäntöjä. Siksi tällaisia suunnitelmia tehdään, jotta aiheen pariin ehdittäisiin pysähtyä ja miettiä, olisiko jotain tehtävissä toisin. Lisäksi toivoisin suunnitelmassa näkyvän yhdenvertaisuuden ja sukupuolten vaikutusarvioinnit luontevana osana valmisteluprosesseja niiden alkuvaiheesta lähtien. Yhdenvertaisuus- ja tasa-arvotyö on tosiaan ihan lakisääteistä toimintaa ja siihen tulee varata niin aikaa kuin resursseja myös jatkossa, koska itsestään nämä asiat eivät tapahdu. Seuraava puheenvuoro, Kim Soares, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ihan vain lyhyt kommentti erääseen aiempaan puheenvuoroon. Ihmettelen vähän, että tämmöisessä pykälässä kun toiminnallinen tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, joku tuo sitten tähänkin saliin amerikkalaisen äärioikeiston ja kristillisenkin äärioikeiston anti-woke-termejä. Toivoisin, että niitä ei tuoda tänne etenkään, jos samassa puheenvuorossa viitataan siihen, että ei vastakkainasettelua. Että jos niitä puheenparsia ja oikeiston puhepointteja käy tuomaan tänne, niin niistä voidaan keskustella sitten kyllä myös. Kiitos, ei muuta. Sitten Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, ole hyvä. Valtuutetut. Se on hienoa, että kotkalaiset lapset ja nuoret voivat meidän kiinteistöissämme ilman kustannuksia harjoittaa omaa tätä harrastustaan. Tasa-arvoisuuden nimissä myöskin Kotkan seudun musiikkiopiston musiikkikasvatuksen piirissä olevat lapset, jos he harvoin tarvitsevat omille soittotunneille koulujen näitä luokkia, niin tasa-arvoisuuden nimissä niin meillä pitäisi myöskin niin nämä lapset ja nuoret saada ilmaiseksi harjoitella ja niitä soittotunteja toteuttaa koulujemme luokissa ilman kustannuksia. Kiitos. Marianne Bruus, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat kanssavaltuutetut. Satutteko tietämään, mistä tällainen turvallinen tila käsitteenä on saanut alkunsa? Mitä se tarkoittaa? Onhan se saatu kuulostamaan hienolta ja tärkeältä, mutta loppujen lopuksi ei me ehkä oikein tiedä, mitä se tarkoittaa. Ihmisen henkisen kasvun ja kehityksen kannalta on täysin välttämätöntä kohdata erilaisia tilanteita, ihmisiä ja mielipiteitä ja poistua myös sieltä mukavuusalueelta.
Epämukavien tilanteiden välttäminen, mukavuusalueella pysyminen ja erilaisten mielipiteiden kanselointi lisää pelokkaita, epävarmoja ja ahdistuneita ihmisiä ja on oivallinen mielenterveysongelmien kasvualusta. Kiitos. Riitta Klemola, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja kuulijat. Tällainen ohjelma, josta nyt sitten englanniksi puhutaan DEI, niin sehän on nyt globaalistikin siis mielenkiinnon kohteena. Mutta siis Suomessa myös yrityselämä pitää tällaista ohjelmaa mastina, eli välttämättömänä rakennettaessa parempaa työelämää ja elämää yleensä. Siis monimuotoisuus, erilaiset ihmiset erilaisilla taidoilla varustettuina ovat voimavara. Yhdenvertaisuus tunnistaa esteet, jotka asettavat ihmisiä eriarvoisiin tilanteisiin. Ja tämmöinen turvallinen tila, psyykkinen ja fyysinen, lisää ihmisten toimintakykyä. Mutta realismia on, että näitä asioita ei tunnisteta tarpeeksi, vaan ennakkoluulot ja rasismit tulivat esille Kotkassakin. Tämmöistä ohjelmaa tarvitaan, mutta vaikka niin kuin tässä ohjelmassa haetaan tietenkin niin kuin kokonaiskäsitystä, niin jotenkin tuli mieleen nämä päällekkäisyydet, koska esimerkiksi varhaiskasvatuksessa on niin kuin, ja muuallakin laki velvoittaa jo näihin. Tämän ohjelman tekeminen vaatii myös työtuntia. Päivittäminen ja seuranta maksaa ja se on kyllä hyvä asia, mutta se päällekkäisyys vähän mietityttää. Kiitoksia. Sitten Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja, minä tosiaan toivoisin, että me pysytään ulkona noista ulkomailta pöllityistä kulttuurisodista. Puhutaan täällä asioista ja sisällöistä, ja Marianne kyseli, että mitä se turvallinen tila on, ja minä luulen, että Mariannekin voi kyllä allekirjoittaa nämä, koska se liittyy myös hänen huoleensa. Eli täällä lukee, että kunnioita toisen henkilökohtaista fyysistä ja psyykkistä tilaa, älä pilkkaa, ivaa, halvenna, älä tee oletuksia ulkonäköön tai toimintaan perustuen, anna tilaa, kuuntele ja opi, pyydä anteeksi, puutu kaikkeen häirintään. Eli tämä on se sisältö. Lukekaa ne sisällöt, älkääkä uskoko näitä leimakirveitä, mitä näille termeille on lyöty. Jari Elo, ole hyvä. Puheenjohtaja, sen verran tähän nyt kohtaan 4.3 Kotkan kaupungin osallisuusohjelma. Ja täällähän lukee, että Kotkan kaupungin osallisuusohjelman tavoitteena oli sitä kuntalaisten tiedonsaantia ja mahdollisuuksia olla mukana suunnittelemassa ja vaikuttamassa asioihin sekä mahdollisuuksia osallistua itseä kiinnostaviin asioihin. Sittenhän tuossa on yksilöity 12 kohtaa ja meillähän on ollut näitä asukastilaisuuksia, Kylä Kotkassa toimintamallia. Ja yksi ehkä tärkeimmistä, no ei voi nyt tärkeässä järjestyksessä laittaa, on ollut tuo OSPU osallistuva budjetointi. Valitettavasti se meni viime vuonna vanhojen budjetoinnin kautta. Valitettavasti ehkä se menee tänä vuonna myös samaa mallia, kun siellä viime vuonna otettiin resursseja pois, yhden henkilön henkilötyövuodet. Osallistuva budjetointi on ollut meidän kuntalaisille ja kaikille niille, ketkä on siihen osallistunut, semmoinen niin kuin merikaupunki Kotkan ulospäin huojuva yhteisöllinen vaikuttamiskanava, demokraattinen sellainen. Ei mulla muuta, kiitos. Ja onko Marianne repliikkipuheenvuoro, otatko vielä? Äsken pyysit. Haluaisin vastata, että tuossa muutama vuosi takaperin, niin eipä tämäkään paikka hirveän turvallinen tila ollut, kun kuului vähemmistöön, joka ei lähtenyt mukaan ja halusi pitää kiinni vaikka itsemääräämisoikeudestaan ja omasta terveydestään. Niin aikamoista silmien pyörittelyä oli ja sorsimista, selän takana puhumista, piilopalavereita,
sun muuta. Eli anteeksi pyyntöjä odotellaan edelleen. Kiitos. Kiitoksia. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tästä toiminnallinen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusohjelmasta tulee pykälän 7 päätökseksi. Ja sitten siirrytään pykälään 8. Vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkan kouluihin yhtenäinen linja puhelinparkkiin oppituntien ajaksi. Ja siellä on kaupunginhallituksen esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkan kouluihin yhtenäinen linja puhelinparkkiin oppituntien ajaksi. Avaan asiasta keskustelun. Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Vihreitten Riikka Kinnuselle, joka laittoi asian uudelleen valmisteluun. Kiinnitän huomioon tässä perusopetuksen rehtorikokouksessa käsiteltiin asiaa 14.8. Opetushenkilöstölle on tehty myös kysely 27.9.11.10.24. Saatujen vastausten perusteella näyttää siltä, että kännykät aiheuttavat eniten haasteita yläkouluissa. Suurin osa vastaajista ajattelee, että kännykät tulisi säilyttää oppilaan repussa koulupäivän aikana. Ja toivonkin, että kokeneet opettajat eivät joutuisi tähän hätään, vaan siihen tulisi tai ovat jo joutuneet helpotusta, koska se turmelee opettajien työtä, tappaa innostuksen ja luo maailman, jossa ihmiset uupuvat. Eli ihan ajattelemme tässä opettajien ja ennen kaikkea lasten parasta. Lapset saavat nykyisin päättää asioista, joiden vaikutuksia he eivät pysty ymmärtämään, sanoo psykologi ja kirjailija Keijo Tahko-Kallio, joka puhui viime torstaina Käpylän koulussa iltatilaisuudessa, ja siitä oli sunnuntaina Kymen Sanomissa kiinnostava artikkeli, kannattaa lukea. Kiitos. Juho Eerola, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, äsken kun avasitte tämän asiakohdan esityslistalta ja otettiin ensimmäinen puheenvuoro tuli, niin havahduin siihen, että räpläsin itse omaa kännykkääni sillä hetkellä, enkä keskittynyt ollenkaan siihen asiaan, mistä täällä puhuttiin, ja siitä tuli sellainen huono omatunto, ja lapsethan usein ja nuoriso katsoo mallia meistä aikuisista, miten me toimitaan ja näin, ja ajattelisin niin, että tämä voisi olla jopa joskus kokeilla täällä meidän valtuustossakin, eihän tietenkään tule onnistumaan, mutta että voitaisiin täällä valtuustossa ottaa tämä sama käytäntö, että pistettäisiin kännykät jossain vaiheessa parkkiin eikä räpellettäisi niitä ollenkaan täällä, että se voisi sellainen niin kuin, saattaisi herättää jopa valtakunnallisestikin positiivista huomiota, kun tehtäisiin Kotkan kaupungissa ja valtuuston kokouksessa tämmöinen päätös, että kännyköitä ei täällä näperettäisi, niin ehkä se toimisi jonkunnäköisenä esimerkkinä meidän nuorisolla. Jännityksellä odotan, että saako tämän jäljellä olevan 2 vuoden aikana eduskunta tässä tarkoitus on, että jonkunnäköistä muutosta tulee tähänkin lainsäädäntöön, mutta että tuli tai ei, niin voitaisiin hyvinkin kenties, vaikka kohta tekisin tällaisen aloitteen seuraavassa kokouksessa, että valtuuston kokoukset olisi ilman kännyköitä. Kiitos. Kyllä. Minna Suomi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Sitä vaan, että kiitos Riikalle, joka lähetti tämän uudestaan eteen lausuttavaksi, koska kyllä niin kuin näin valtuutettuna miettii, että ensin sieltä tulee vastaus, että kaikki ok, ei mitään ongelmaa. Ja sen jälkeen, kun se lähetetään takaisin, niin sitten tulee vastaus, että no okei, meillä on ongelma. Niin sillä tavalla niin kun itselle ainakin herää pieni epäluottamus siihen, että minkälaisia vastauksia me saadaan virkamiehiltä, että entistä valppaampana pitää sitten olla lautakunnissa ja muualla, kun näitä asioita käsitellään. Kiitos. Sami Virtanen, ole hyvä. Niin, ihan tähän viimeiseen puheenvuoroon liittyy, että virkamiehet toki valmistelee, mutta nämä vastaukset antaa lautakunta ja kaupunginhallitus. Silleen meillä on oma roolimme päättäjinä myös näissä vastauksissa, mitkä tulee tänne valtuuston saakka. Kiitos, ei muita päätettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 8 päätökseksi. Ja sitten siirrytään valtuustoaloitteisiin.
Avaan pykälän 9 kohdalta keskustelun. Petri Pekkola, ole hyvä. Johtaja, hyvät valtuutetut, tämä koskee nuorisoleirialueiden maksullisuutta. Meillä on kaupungissa ollut vuosikymmeniä perinne, että kaupungin omat nuorisojärjestöt ei maksa vuokraa näistä leirialueista, mutta nyt se on muuttunut tämän vuoden alusta, muun muassa Lintukoto, niin noin 120 € per vuorokausi ja muut sitten. Kaupungin nuorisotoimi ystävällisesti laski muuten nopeasti tilastot niistä käytöistä viime vuodelta ja karkeasti arvioiden, jos kaikki nämä leirialueet olisi maksuttomia ilmaisia näille kaupungin ry-järjestöille, niin se olisi noin ehkä maksimi 15 000 €. Ei ole suuri summa kaupungille, mutta järjestöille on suuri summa. Sen takia me esitämme, tai minä ja muutaman muut myös toisesta puolueesta vihreistä, että kohtuullistettaisiin näitä maksuja tai ei perittäisi ollenkaan kaupungin järjestöiltä. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja tähän valtuustoaloitteikohtaan, eli pykälään 9. Ja pyydän, että jäätte hetkeksi tähän ennen, tai kun kokous päättyy nyt, niin hetkeksi minulla on 2 pientä asiaa. Kiitoksia muuten kokouksesta. Minulla on 2 asiaa. Sinne on jaettu kritiikkipäivien